Koraanikouluja ja terroristien koulutuslaitoksia, ydinaseita, korruptiota ja luonnontuhoja. Mediassa Pakistanin kuva on aika lohduton, mutta ei se kuulemma kaikki sellaista ole. Hyvää huomenta, Ville Eerola. Hyvää huomenta. Millainen on sinun Pakistanisi? No onhan se varmaan kaikkea, mitä luettelit, mutta onhan se myös niin kuin kehittyvää markkinaa ja yliopistoja ja yrityksiä ja kaikkea tällaista. Että ei, toi on yksi puoli, niin kuin kaikissa maissa on omat kaksi puolta, niin on se toinenkin puoli. Sä oot useiden vuosien aikana jo reissannut edestakaisin Pakistania sinne bisnesvirityksiin, niin mitä sä löysit Pakistaniin? No, maailma on vähän ihmeellinen paikka, että mun yhteys Pakistaan tuli aikanaan niin, että sain puhelun Lontoosta ja kysyttiin, että saako mun puhelinnumeron antaa Pakistaniin. Et siitä se alkoi ja sen jälkeen on viimeiset melkein 8 vuotta niin käyty säännöllisesti siellä ja tehty Pakistanin valtion ja yliopiston ja yritysten kanssa töitä. Millaisia töitä siellä voi tehdä? No siellähän tapahtuu paljon. Täytyy aina muistaa, että Pakistan on yksi kehittyvimmistä markkinoista. 180 miljoonaa ihmistä, joista 60% alle 25-vuotiaita. Että siellä on hirvittävä voima. Ja Pakistan oli 60-luvulla vielä Pakistanin Aasian tiikeri, joka kasvoi nopeammin kuin Japani. Ja sitten tuli vähän politiikkaa ja nyt viimeksi tuli maailmanpolitiikkaa ja vähän sekoittanut. Mutta siellä on paljon. Se on todella kehittyvä markkina ja mielenkiintoinen markkina myös yrityselämällä. Minkälaisilla yrityksillä, suomalaisilla yrityksillä voisi olla mahdollisuus pärjätä siellä? No periaatteessa ihan mitä tahansa. Täytyy muistaa, että totta kai markkinoissa on 180 miljoonaa ihmistä, niin siellä on iso määrä, jotka on köyhiä, mutta siellä on myös äärimmäisen suuri keskiluokka, joka kasvaa, ostaa autoja enemmän kuin pystytään toimittamaan. Saksalaiset on avannut sinne ruokakauppoja, koska jokainen ymmärtää, että varmaan kasvu on nopeampaa kuin vaikka nyt esimerkiksi Saksassa. Mutta suomalaisia yrityksiä, niin mitä tahansa. Voi sanoa, että niin kuin telekommunikaatiosta rakentamiseen ja kauppaan ja niin poispäin. Että paljonhan suomalaiset yritykset myös tuovat tavaraa Pakistanista. Se täytyy niin kuin muistaa, että Pakistan on maailman toiseksi suurin tekstiilituottaja maailmassa. Että aika moni pyyhe tai takki tai mitä tahansa, niin on itse asiassa kankaan näkökulmasta Pakistanin lähtöinen, mutta paljon muutakin siellä valmistetaan. Pakistanissa parasta aikaa korkein oikeus hiostaa presidentti Zardaria ja pääministeri Gilania. Armeija hiilostaa yhä ahtaammalle joutunutta siviilihallintoa. Kuka siellä oikeasti määrää? Kenellä siellä on valta? Vai voiko sitä edes sanoa? Niin, mä aina sanon, että kannattaa pysyä politiikasta ulkopuolella kokonaan. Että se on vähän sama kuin Suomessa, kun vaalit on kohta ohi, niin ei ollenkaan puhuta politiikasta. Että mä sanon siellä, että kansahan siellä loppujen lopuksi päättää. Mä oon käyttänyt esimerkiksi, mietitään vaikka Eurooppaa, mitä tässä Lähi-Euroopassa tapahtuu 20-25 vuotta sitten, mitä tapahtuu nyt Pohjois-Afrikassa vähän valitettavalla tavalla, mutta sehän on se nuori sukupolvi, joka loppujen lopuksi kuitenkin maailman muuttaa, ja niinhän se on Pakistanissakin. Että totta kai politiikka on, pakistanilaiset on hirvittävän intohimoisia ja tunteellisia ihmisiä, ja se politiikka on myös samanlaista. Entä sitten armeijan asema? Siellä on kuulemma sotilaat ottanut aika pahat kimmokkeet siitä, kun hallituksen puolelta annettiin ymmärtää, että on olemassa sopimus Yhdysvaltain kanssa mahdollisen sotilasvallan kaappauksen varalta. Niin, joo, tämähän on tämä iso skandaali, se Memo Gates-niminen skandaali. Siis totta kai armeija on äärimmäisen suuri työnantaja ja onhan se sotilasmahti. Siis ydinasevaltio täytyy aina muistaa, mutta onko ydinase lähinnä tämän Intia tasapainon takia, niin ne on eri asia. Mutta totta kai armeija näkyy. Siellä on isoja kehityslaitoksia ja kaikkea muuta, että mutta enemmän mä sanoisin, että ehkä sitä armeijan näkökulmasta just, niin ihmisille menee vähän Pakistan ja Afganistan vähän sekaisin, että ne on kuitenkin niin kuin kaksi täysin eri valtiota. Siellä on myös läheistä yhteistyötä, hyvin laitonta sellaista. On, ja rajahan on yhteinen ja kaikkea muuta, ja historia on paljon afgaaneja asuu Pakistanin puolella ja niin poispäin. Totta kai, siis nämähän on faktoja, mitkä on olemassa. Terroristien koulutusta. Nimenomaan, enemmän mä sanonkin näin, että tämmöinen fiksu ja koulutettu kansa, kun me suomalaiset ollaan, niin ehkä me tyypillisesti voitaisiin ymmärtää myös se, että joka maassahan on myös se toinen puoli. Kukaan ei kiistä, että on ongelmia, mutta sitten siellä on se toinen Pakistan, joka on äärimmäisen mielenkiintoinen ja kasvava markkina. Niin, ollaanko me ymmärretty Suomessa Pakistanin mahdollisuudet? No ei me ole ymmärretty Suomessa eikä paljon muuallakaan. Että saksalaiset ja ruotsalaiset on tällä hetkellä aika aktiivisia. Muutoksen näkee siitä, että kun me lentää Islamabadiin, niin ketä siellä lentokoneessa istuu. Että 2004, kun mä olin ensimmäisen kerran, niin siellä oli minä ja yksi toinen blondi, joka oli norjalainen. Ja tänä päivänä niin suurin osa niin kuin liikematkustajista on jo ulkomaalaisia. Että kyllä se muutos tulee. Mutta kuitenkin hyvin epävakaa maa ja korruptio jyllää siellä, niin minkälaista siellä on oikeasti harjoittaa liiketoimintaa? Millä
pelisäännöillä siellä Maassa mennään. maan tavalla. Niin, siis maassa maan tavalla. Siis totta kai korruptiota on ja sehän varmasti liittyy niin kuin tuohon maailmanpolitiikkaan. Mutta kyllähän siellä on, ei se, siis sehän on vanha, se ei ole kysymys siitä, että se olisi uusi maa, vaan se on pitkä historia ja tehty kauppaa ja on ollut yrityksiä kauan. Että ei siihen nyt joka päivä, ei siellä nyt kuin kirjekuoret vaida niin kuin omistajaa, kun keskustelut aloitetaan. Loistavia, fiksuja, hyvin koulutettuja ihmisiä siellä on. Että kyllä totta kai korruptio on olemassa, mutta ehkä se on vähän tämmöistä se on mediassa kiinnostavaa se korruptio ja sotilasvalta enemmän kuin se, mitä se muuten tapahtuu. Mutta kun mediassa tosiaan pyörii nämä koraanikoulut ja tieto siitä, että siellä on todella valtavan suuri muslimiväestö, niin miten sitten, mikä on se uskonnon osuus siinä yhteiskunnassa? Kyllähän se näkyy siellä siis ihan niin kuin lähestulkoon kaikissa islamiuskoisissa maissa, että siellä on se arki, että kyllä se perjantai-iltapäivä kun tulee, niin kyllä se massat kävelevät kohti moskeja aika paljon, mutta eihän se koko maa suinkaan siihen pysähdy, että ei se niin vahva se rooli kuitenkaan ole, mitä ehkä ihmiset kuvittelee. Tässä nähtiin äsken upeita kuvia Pakistanista ja siellä näyttäisi olevan aika hulppeita hotellejakin. Minkälaista vapaa-aikaa vietät sitten Pakistanissa? No Pakistanihan liittyy semmoinen hurja asia, että siellä syödään ja paljon. Ja se on todella niin kuin vieraanvaraisuushan on niin kuin osa sitä kulttuuria. Että siellä on, kyllä se yleensä on semmoista, että jonkun kotona on illalliskutsut ja sitten yleensä se on se perheen isännän emäntä, eli vaimo, joka sitten pitää huolen ainakin, että minun kaltainen ulkomaalainen maistaa kaikkea, mitä siellä on. Että, no, mitä olet maistanut siellä? No, kaikkea ne siellä syö? No se pakistanilainen ja intialainen ruokahan on käytännössä lähestulkoon sama asia. Pakistanilaiset ystävät aina sanoo, että intialaiset itse asiassa varasti sen, että kyllä se loppujen lopuksi on pakistanilainen ruoka. Pientä rajankäyntiä. Siis niin kuin vähän, ehkä meillä on tämmöinen Suomi-Ruotsi taistelu vähän samantyyppinen. Mutta tosiaan kyllähän Pakistanissa on, että tuossa vilahti kuva muun muassa Komsatsin yliopisto. Että ehkä niin kuin pistetään asiat niin kuin tärkeys- tai suuruusjärjestykseen, että tekninen yliopistossa on 20 000 opiskelijaa. Ja muun muassa Suomessa on tällä hetkelläkin ihmisiä tekemässä väitöskirjoja teknisessä korkeakoulussa ja niin poispäin. Että kyllä siellä tapahtuu muutakin kuin se maailmanpolitiikka ja terroristi-iskut ja talebanit ja niin poispäin. Että ehkä tämä on se päivän message, että kannattaa vähän katsoa, mitä vähän muuallakin tapahtuu. Lomakohde. Onhan, sehän on lomakohde. Se kuulostaa meistä hassulta, että Afganistankin on muuten lomakohde tietyllä alueelle. Että kyllä Pakistanissa käy turistejakin, se on historiallinen paikka. Kiitoksia, Ville. Kiitos. Tässä melkein päästiin matkamessujen tunnelmien. Niihin mennään sitten muuten Stefan Lindforsin kanssa, mutta kohta puhutaan lisää ruuasta.